Ispä käski istumaan harmaaseen tuoliin, mutta se on tuolla. Näin se menee, hyvät ystävät. Sydämellisesti tervetuloa, arvoiset kuulijat, tänne kirkkopäiville tähän keskusteluun ja aivan erityisesti... Kyllä varmaan saa, kun mikrofonia siellä mikserimies käyttää, niin joko kuuluu paremmin? Eikö vieläkään? Hei ei, hei! Kyllä voidaan puhua kovempaakin, mutta kokeillaan ensiksi mikrofonin kanssa. Ei se ole parempi, että se miksaaja laittaa se. Kuuluuko minun puheeni? No niin, tämä voi olla tarkoituksellista. En ota kantaa, saat järjestävä seurasta. Joko nyt? Hei hei hei! Kuuluuko? Niin. Ehkä se nyt rupeaa kuulumaan vähitellen, mutta hyvät ystävät, otetaan vielä uudestaan sydämellisesti tervetuloa teille. Ja aivan erityisesti tervetuloa arvoisa rouva presidentti. Tänne näin annetaan aplodit. Tässä aluksi täytyy sanoa, että presidentti on toivonut, että me sinuttelemme ja presidenttiähän me kaikki tottelemme, eikö niin? Ei tarvitse entisiä niin kauheasti, mutta kun me ollaan molemmat Kallion seurakunnan alueita, niin emme oikein totuttu teitittelemään, niin kävisi kuitenkin niin, että jossain vaiheessa mä alettaisiin sinuttelemaan ja sitten sanoisin, että ei ne pysy niin kuin missään roolissa. Niin parempi kuin aloitetaan heti näin. Nyt samalla kun tarjoan tästä ensimmäisen lasin vettä, niin kysyn, että kun olemme sieltä Pyhänmaan seudulta Helsingin Kalliosta, niin miltä tämä Oulu vaikuttaa? No kun laskeuduttiin, niin sanoin tuolle turvamieheen, että aina sen unohtaa, että kuin aakeeta laakeeta täällä on. Että se avaruus tulee ihan eri lailla esiin, kun sitä ei niin kuin talot ja puut peitä. Eli ainakin teille, jotka olette täällä seassa nämä aito oululaiset tai pohjoisen ihmiset, niin se varmaan niin kuin teitä taas puolestaan siellä etelässä vähän ahistaa, kun on niin, kuin niin täynnä se maisema. No mutta täällä on hyvä meillä olla ja me sovittiin, että me voitaisiin lähettää yhdet terveiset. Nimittäin alkuperäiselle syylliselle. Niin. Nimittäin Teemu ei ole alkuperäinen syyllinen siitä, että mä olen täällä. Vaan meidän piti puhua aika paljon enemmän feminismistä ja naisista, ja Irja Askola pyysi mua. Ja sitten Irja sairastui, ja nyt me lähetetään kaikki hänelle varmaan terveiset. Joo. Terveiset. Joo. Ja Teemusta on moneksi, mutta mä en usko, että hänestä on kuitenkaan naiseksi, niin että meillä on pikkusen teemat vaihtunut. Joo. Nyt ennen kuin mennään vaaralliselle alueelle, niin siirrymme... Hyvät ystävät, päivän epistolaa ja se on niin, että tänään meillä olisi tarkoitus puhua puhumisesta. Siis puhua puheella ihmisten yhdistämisestä ja puheella ihmisten erottamisesta. Ja varmaan siinä sivussa ehkä muutama lause kuullaan näistä viime kevään tai tämän kevään kovista puheista myös. Mutta aloitetaan kuitenkin juurista ja asemasta, siitä kuinka paljon omat juuret ja oma elämänhistoria ja toisaalta kuinka paljon asema vaikuttaa puhumiseen. Sukutaustasi on Karjalohjalta ja taustasi on punainen, näin kai voi sanoa. Isoäitisi joutui antamaan kaikki 4 lasta pois ja oma äitisi kasvoi lasten kodissa. Ja nyt oikeastaan ensimmäinen juuri kysymys kuuluu, että mitä isoäitisi olisi voinut miettiä, jos olisi tiennyt, että hänen ainoasta lapsen lapsestaan tulee Suomen tasavallan presidentti? En usko, että Iida olisi miettinyt sitä. Hän oli kuitenkin syntynyt 1860-luvulla, jolloin Suomi oli vielä osa Venäjän keisarikuntaa. Hän eli sen kauden, jolloin Suomi itsenäistyi ja myöskin sit työväenliikkeen voimakkaan nousun. Sitten myöskin tämän väkivallan kauden 18 ja sitten sen jälkeen tietynlaisen toipumisen, miten sitä sanoisi, pakosta ja ilman pakkoa, 2 sotaa. Ja sitten kun minä olen hänet tavannut enemmänkin, niin kyllä siinä oli jo ihan tarpeeksi hänellä miettimistä siihen asti. Äitini, joka on syntynyt 1917, siis vuotta ennen kuin tämä, niin kuin meidän perheessä sanottiin, kapina alkoi,
niin tuota, hän ehti nähdä sen, että mä olin Holkerin hallituksessa ministerinä. Ja tota, hän sitten pohdiskeli sitä, että ei tuo nyt kyllä kauan voi kestää. Että se on kuin tuli ja vesi, ja minä koitin sitten puoltaa ja sanoin, että molemmat tarvitaan munankin keittämisen. Ja tuota, ennen kuin Holkerin hallitus oli kaatunut, niin äitini oli kuollut. Eli ei sitä koskaan tiedä, miten päin se elämä menee. Aika myöhään kerroit tästä omasta historiastasi. Kyllä, joo. Niin miksi? Mä sain itsekin tietää vasta aikuisena siis niitä yksityiskohtia. Mulla on yksi täti ja kaksi enua. Ja tuota, nämä sitten kertoivat, kun aloin aikuistua, niin siitä, että minkä vuoksi äitini ja hänen äitinsä väliset suhteet olivat aika etäiset. Ja tuota, nämä tuota, kaksi enuani, jotka olivat perheisiin sijoitettu, sattui hyvät perheet vielä samalla paikkakunnalla, niin ne aina sanoivat, että ei se mammakka muuta voinut. Ja tota, minun äidilleni oli paljon vaikeampaa hyväksyä se, että hänen äitinsä lapset oli erotettu. Mutta tota, niin, mun äitini ei halunnut koskaan puhua lapsuudesta ja tästä, ja mä kunnioitin sitä. Mutta sitten kun äitini jo kuoli vuonna 1991, niin nyt mä oon ajatellut, että siitä olisi puhua lähinnä tuo Katri Merikallio sai mut uskomaan, että se on tuhansien suomalaisten sukujen tarina. Ja sen vuoksi niin voisi päästä siitä syyllisyyden tunnosta, mitä on puolin ja toisin erilaisista asioista. Että aina kun me edellytetään, että muut sopii nämä sisällissotansa ja pienemmätkin kahinat nopeasti, me voitaisiin muistaa, että meillä on kestänyt sellainen reippaat 100 vuotta ennen kuin me on uskallettu siitä oikeasti kunnolla puhua. Ja se niin kuin se... Se yksimielisyys, mitä monissa asioissa oli, niin se oli semmoinen joissain tapauksessa voittajan yksimielisyyttä tai vaiettua yksimielisyyttä. Minunkin äidilläni oli tapana aina sanoa, että kun vain ensimmäinen, joka meidän suvusta on mennyt tai lähisuvusta on mennyt, on päässyt oppikouluun ja sitten ylioppilaksi akateemiselle uraan, niin hän aina sanoi siinä kouluhommassa, koska se oli heitäkin tietynlainen taloudellinen sijoitus, kun se meidän läheinen koulu, Kallion ilmaisutaidon lukio, oli nykyisestä nimeltään silloinen Kallion yhteiskoulu, niin se oli yksityinen koulu, että se merkitsi taloudessa kuitenkin aika paljon, että meitä oli vielä 2 tyttöä. Mutta hän sanoi, että tarkkaan kuuntele, että ongelmia ei saa tulla, ja vastaat opettajalle niin kuin opettaja on opettanut. Selvä. Joo, mutta tuota, sitten kotona vähän tarkistettiin joskus, että asialla on toinenkin puolensa. Ja mun mielestä silloin en oikein tykännyt siitä, mutta sitten myöhemmin mä oon oppinut sen, että ihmiset aivan aidosti, niillä on useampia totuuksia samasta asiasta. Ja sen mä oon koettanut pitää mielessäni, että oma totuus ei ole aina se ainoa. Tähän me tulemme vielä palaamaan, ja oikeastaan tämä liittyy siihen, että jos ajatellaan presidentti, instituutiota. Niin kuten itse sanoit, kun vähän etukäteen tässä juteltiin. Me treenattiin niin, tätä. Parhaat alat on mennyt jo. Moneen kertaan, mutta tätä mikrofonia me ei osattu treenata. Tuota, mutta että, jos ajatellaan, että presidentti on yhden henkilön, yhden ihmisen instituutio, niin, siis hallintoelin. Ja tuota, perustuslain 56 pykälän mukaan kaikin voimin tehtävä on siis edistää Suomen kansan menestystä. Ja olla tavallaan tämmöinen niin kuin kansakunnan ykseyden symboli. Niin miten ihmeessä yksi voi edustaa kaikkia ja vieläpä monenlaisia kaikkia? Vähän viitaten tuohon, mistä puhuit. Siinä on pakko miettiä, mikä se on se kansakunnan paras, on yksi asia ja siinäkin on vain inhimilliset resurssit. Onneksi siinä sitten nykyään perustuslaki edellyttää yhä enemmän, että presidentti pohtii näitä yhdessä valtioneuvoston kanssa. Ja siinä on siitä useampi ja valtioneuvosto joutuu pohtimaan sitä eduskunnan kanssa. Ja siinä sitten se pohdinta on tavallaan, että mikä on nyt se kanta, joskus suositumpi, joskus vähemmän suosittu, mitä kannattaisi tehdä, jotta niin kuin pidemmälläkin aikavälillä tämä olisi hyvä päätös. Suomen niin kuin eduksi voi sanoa sen, että meillä ei koskaan muodostettu niin kuin nyt nykyaikana ajateltuna niin yhden puolueen hallitusta muuta kuin joskus ihan väliaikaisena tämmöisenä välitilana. Eli meillä aina vaaditaan useampi poliittinen puolue ennen kuin me saadaan eduskunnassa enemmistön nauttivaa
hallitus. No, toimittajien mielestä se on joskus vähän sotkusta ja tahmasta ja ei tule selkeitä kantoja ja kaikkea muuta tämmöistä. Mutta se tosiasiassa niin edellyttää hallitukseltakin jo silloin, kun sitä muodostetaan, niin tietynlaista realismia, kompromissin tekoa. Ja sitten kun ne on vielä sitten hallitus ja presidentti näissä ulko- ja turvallisuuspoliittisissa asioissa niin läheisessä yhteistyössä, niin kyllä ne aika paljon joutuu toistensa kanssa puhumaan ja keskustelemaan, jos se aikoo toimia se yhteistyö. Niin kuin te olette nyt nähneet, kun puolueettomasti tässä arvioidaan, kun ollaan jo, niin kuin en ole missään virkavastuussa, niin jo seurannut vaan niin kuin vähän keittiön hovelta sitä, niin kyllä sitä täytyy tehdä ja niin tehtiin silloinkin. Mutta semmoinen jakomielitautisuus ei käy päinsä, että sä koettaisit niinku itse olla nämä kaikki mielipiteet, vaan sä koettaisit vetää siitä johtopäätöstä. Mä huisin, että eikö nyt piispaa samassa hommassa? Eikö sun pitäisi sitä ykseyttä? No sitä pitäisi. Ja nyt otetaan niinku oppia. Sitä pitäisi. Se on hienosti sanottu. Se on ensimmäinen tehtävä, taitaa muuten olla piispan tehtävissä. Mutta nyt väistää. Juu. mä oikeastaan, jos hypätään vähän tuosta niin kuin hallitus tai eduskunta tai poliittiset puolueet ikään kuin sekalaisesta seurakunnasta ulkopuolelle, niin mitä ajattelet ylipäätänsä, pitääkö kaikkien kanssa keskustella tai yrittää keskustella, siis erimielisten? Niin, paljon kuin se inhimillisesti on mahdollista. Mutta siinäkin on tietysti rajansa. Aika ennen somen vaikutusta, ennen sosiaalisen median vaikutusta, niin se oli aika paljon selkeämpi. Meillä oli paljon kyllä, Suomessahan on aina ihmiset lukenut sanomalehtiä hurjan paljon kansainvälisesti vertaan. Tehdään sitä vieläkin, vaikka se on pudonnut. Niin meillä oli niin kuin sähköiset viestimet, meillä oli painetut viestimet ja niissä oli erilaisia kantoja, niissä pystyi seuraamaan, joskus jopa vastaamaankin. Ei nyt aina tietysti toimittajalta viimeistä sanaa saa, mutta voi ainakin yrittää. Mutta sitten on tullut tämä sosiaalinen media, että jokainen voi olla niin kuin oma äänitorvensa. Ja kyllä ne onkin. Minulla on itselläni pelkästään ihan Twitterissä seuraajien yli 130 000. Minun on niin kuin mahdoton vastata näille ihmisille. Ja aina kun sanot jotain, niin joku on sitä mieltä, että toipa priisua, toinen, että taas se hulluakka puhuu läpi ja päähänsä. Ja sitten on suuri osa sellaisia, jotka ei reagoi mitenkään. Ja mä luulen, että se on seurakunnan kanssa, voi olla pikkusen ehkä samanlainen, ei ole kyllä kokemusta, kun en ollut koskaan päättävissä elimissä. Mutta siinä niinku kyllä pitää sitten keskustella. Seurakuntavaalit sitten ensi syksyllä. Joo, mä kuulin. Tuossa otettiin jo parit valokuvat sitä varten. Joo. En ole teillä ehdokkaan. Mutta ei ollut teemukaan siinä. No. Mutta siinä on niinku semmoinen inhimillinen raja. Ja sitten osa ihmisistä haluaa keskustella. Ne näkee aika paljonkin vaivaa. Ne saattaa myös lähettää kirjeitä vielä nykyaikanakin. Mutta sitten osa ihmisistä niin purkaa pahaa tuntoa, pahaa oloaan. Tai jotain semmoista pätemättömyyttä. Niin kuin joskus vanhaan aikaan sanottiin niin, että kun työssä on mennyt miehellä huonosti, se tulee kotiin, niin se rähisee vaimolla. Sitten jos ei vaimo kehtaa sanoa takaisin, niin se tönäisee kissaa. Ja sitten kissa käy ärhentelemässä jolleen muille. Eli se saattaa niin kun loppujen lopuksi se ihmisen paha mieli olla jostain muustakin kuin sinusta tai minusta. Mutta sitten on kyllä sellaisia ihmisiä, joilla on niin kun oman minuutensa ja ympäröivän maailmankin kanssa sellaisia ongelmia, että ne on niin kun äkäisenä syntyneitä. Taikka sillä tavalla, että niillä niin kun menee jotenkin vaikeasti tämä. Tämä muiden kanssa toimiminen. Ja ehkä ne sitten, ne voi kuvitella saavansa helpotusta siitä, että ne purkaa sen vihan johonkin muuhun. Mutta sehän ei pidä paikkaansa. Siis nämä nykyiset tutkijat, sielutieteilijät sanovat, että sellaiseen niin kuin tilanteisiin uudelleen ja uudelleen meneminen, missä niin kuin puretaan vihaa, niin se kasvattaa sitä vihaa, eikä suinkaan pura sitä. Se on mulle ainakin vielä semmoinen auki oleva ongelma, että miten näihin pitää mennä. Ja nyt kun tulee ne vaalit, teillä seurakuntavaalit, niin
tai täällä minuakin, mä en ole Kallion seurakunnan jäsen, mutta niin eduskuntavaalien edellä mä aina sanotaan, että mielenterveysseura saisi maksaa aina vaalirahaa sen takia, että kaikki ne, joilla on ongelmia, niin kerääntyy vaalikoirille, eikä suinkaan ole siellä asiakaspalvelussa. Ei se ihan niin ole, mutta kyllä se selvästi nousee se, niin kuin ihmiset, jotka on ahdistuneet, joilla on vaikeita tai jotka ei ole saanut itselleen kuulia, niin ne näkyy kyllä. Ja ne saattaa näkyä ne samat tyypit eri paikoissa. Et siinä on niin kuin tehtävä se ero. Mutta sitten on tietysti semmoinen hiljainen kansaliike, nyt mä puhun sut hiljaiseksi, tässä sinne hiljainen kansaliike, että on olevinaan joku kanta. Ja sitten se on loppujen lopuksi aika ohut se pinta, sinne jää. Ja sitten kun tulee sopiva tilanne, niin kuin meillä nyt on tämä keväällä ollut tämä, ja mahdollisimman epäsopiva tilanne, eli tämä Ukrainan sota, Venäjän hyökkäys sinne, niin sitten se niin kuin yhtäkkiä alhaalta päin rikkoo sen jään ja tulee vaikka mitä yhtäkkiä. Se on semmoinen yksilö- ja joukkopsykologinen asia, jonka kanssa niin joutuu miettimään useammatkin vielä. Puhutaan vielä hetken kuluttua tästäkin keväästä, mutta mä haluan vielä sen verran pakittaa, että kun kerroit tuosta omasta historiasta ja toisaalta tästä tavoitteesta yrittää olla niin kun ikään kuin tehtävän mukaisesti kaikkien presidentti, niin osaisitko vielä jotenkin eritellä tai haluaisitko sanoa, että jos suhteutat sitä omaa taustaa, niin mitä siitä on ollut hyötyä ja toisaalta ehkä haittaa? Siis se hyöty on tietysti juuri se, minkä mä sanoin, että mä oon oppinut pienestä asti siihen, että on useampia aidosti ihmisten kokemia useampia totuuksia, siis että ihmiset kokee sen tilanteen eri tavalla. Joskus ne voi olla itsensäkin kanssa ongelmissa. Mutta sitten siinä on, niin kun, sitten tietysti se, että me puhuttiin tuolla edellisessä tilaisuudessa, kirkon penkissä, kun siellä puhuttiin milleniaaleista ja niiden suhtautumisesta hengellisyyteen. Niin meidän mielestä sieltä puuttui yksi porukka kokonaan, niin se olisi ollut junadiakonia. Nimittäin mä luulen, että itse kullakin meistä on sellainen kokemus, että joskus te olette olleet jossain matkalla tai sanotaan linja-autossa, junassa, lentokoneessa, ja sitten olette alkanut vain jostain syystä juttelemaan naapurinne kanssa. Sitten kun te tulette pois, niin sitten sanotte, että olipa hyvä keskustelu. Kerrankin joku kuunteli, oli ihan oikein tosi hyvä keskustelu. Mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että sä kuuntelit sitä kumppanias, hän kuunteli sinua tietämättä sun taustasta mitään. Mutta sen sijaan, kun sä sanot, kysyt muuta jotakin, niin mä pistän sen siihen vanhaan soppaan. Toi on Teemu, ja nyt se kysyy tota. Mä yritän yllättää kohta. Joo, totta kai. Mutta et siinä on niinku tavallaan se, että et joskus se auttaa ymmärtämään, että hänellä nyt on tällainen menneisyys ja hänellä on tapahtunut tämmöistä. Mutta se voi olla myöskin, että sä et oikeasti kuuntele sitä ihmistä, että mitä hän sanoi, ja etkä anna hänelle oikeutta sen hetkiseen mielipiteeseen, vaan se niin kuin pieni yhteiskunta niin kuin Suomi, että joo, 79 se oli tota mieltä, 86 oli ihan toinen kanta, ja nyt se puhuu tolla tavalla. Niin se on niin kuin, meillä on niin kuin liikaa painolastia sitä, mitä on ollut. Ja se on aika ristiriitainen ajatus siis sen kanssa, että toisaalta on hyvä tietää ihmisten taustasta, juurista tai siivistä, minkä ne on saaneet sieltä pesästä. Niin sitten toistapäin se, että me niin kuin huomattaisiin, että ei ihminen ole seisova vesi. Että se muuttuu. Se oli kauniisti sanottu ja mä haluan vastata siihen vielä kauniisti ja kehua. Nimittäin mä kyllä olen kokenut, että sinä omissa kohtaamisissasi olet toteuttanut tätä junadiakoniaa. Ja mä luulen, että on monia sellaisia henkilöitä, jotka Kallion seurakunnan alueella ainakin ovat voimallisesti myös siitä puhuneet, että sulla on kyllä kyky siihen, niin että olkoon tämä nyt tämmöisenä kehuna. Mutta mennään eteenpäin. Opettaa kehuminen, mennään eteenpäin. Joo, mä ajattelin, että mä ehdin päästä seuraavaan kysymykseen. Se kysymys nimittäin on semmoinen, että jos vielä tätä yhden hengen instituutiota puheen näkökulmasta mietitään, niin kuinka paljon se vaikutti siihen, siis tämä presidenttiys,
mitä voit puhua. Se on selvää, että se vaikuttaa siihen, miten voit puhua. Joo, mutta hyvin paljon. Hyvin paljon. Nyt jäikö jotain sanomatta, mitä olisit halunnut sanoa, koska nyt olisi tämmöinen pieni yleisö, mille voisi kertoa. Joo, josta ei juttu lähde mitenkään. Tämä pysyy tässä. Joo, se pysyy tässä. Ja pois se kännykkä siellä. Vakavasti sanottuna, Mauno Koivisto, joka monessa suhteessa on ollut myös semmoinen tietynlainen poliittinen isähahmo. Nimittäin hän oli edellinen presidentti ja hän oli se, joka oli kasvanut täällä Suomessa. Viimeinen meidän presidenteistä, joka on ollut sodassa itse sotilaana. Hän niin kuin koki hyvin tärkeäksi asiaksi, että hän kutsui itse itsensä lounaille ja päiväkahveille. Niin kuin hän sanoi, että jos olisi korvapuustia, niin tulisi vielä mieluummin. Ja niitä sitten tuli aina ja sitten Mauno Koivisto meni läpi sitten etenkin lähialuetta ja venäläisiä. Hän on myöskin viimeinen, tähän asti viimeinen presidenttimme, joka puhuu sujuvasti venäjää, luki venäläistä kirjallisuutta ja lehtiä suoraan alkukielellä. Näin ollen mä voin sanoa, että mä oon oppinut häneltä paljon venäläisyydestä muiden diplomaattien ja muiden ihmisten ohella, joiden kanssa puhuin, vähän samalla tavalla siihen suhtautumiseen naapuriin, jota sitten taas Niinistö tässä sanoi julkisuudessa, että mä olen opettanut hänet, että miten Putinille puhutaan. Eli se vanha Väinö Linnan silmäisi tasolta, ei siis sen kummempaa ole. Ja Koivisto sanoi aina, että ei niin pientä vasaraa, etteikö se moukarilta tuntuisi. Eli toisin sanoen, presidentti, varmaan piispakin jossakin määrin samalla tavalla, joutuu niin kuin pienentämään itsensä ja sanavalikoimansa. Ja sitten myöskin jossakin määrin niin kuin valikoimaan sitä, mistä puhuu. Ja presidentille se on erityisen tärkeä sen vuoksi, että kun huokaus. Vuoden 2000 perustuslaki, siinä kun toivuttiin nyt taas sillä kertaa niin kuin tästä Kekkoslovakiasta, ja otin sitä mieltä, että Kekkonen oli niin vahva presidentti, että pitää tehdä kaikki mahdollinen, jotta ei semmoinen toistuisi. Vai Kekkonen oli yhtä vahva oikeusministerinä ja pääministereissä siitä toki, niin ei huomannut erottaa instituutioita ja ihmistä. Mutta joka tapauksessa niin koko ajan mietittiin, että tämä ja tämä ei kuulu presidentille, tämä ei kuulu presidentille. Sitten se mitä jäi, niin jäi ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja sitten se versio vielä teki niin, että yhteistoiminnassa, ei siis yhteistyössä, vaan yhteistoiminnassa, koska voi olla erilaisia kantoja niin hallituksen kanssa. Minä silloin varoittelin sitä. Mä olin toisella kaudella, niin mä sitten sanoin, että mä nyt on ihan perustuslain mukaan ainoa suomalainen, josta ei voi tulla presidenttiä vaalien jälkeen. Että se on 2 kautta, niin se on kielletty. Ja sitten sanoin, että älkää nyt tehkö presidentistä semmoista politiikan ulkopuolella olevaa gurua. Että semmoista on paljon vaikeampi demokratiassa hallita kuin semmoinen, että jolla on selvät tehtävät. Onneksi sitä nyt sit vähän hillittiin, olimme Niinistön kanssa samaa mieltä asioista silloin. Niin kuin näkyy, niin kyllä presidenttiä tarvitaan, koska Suomi ei ole yksinäinen paikka, vaan siinä toimii kollegat keskenään ja esimerkiksi USA on presidentti, Venäjällä on presidentti ja monessa muussakin paikassa ja se menee just sen mukaan. No sitten kuningaskunnat on erikseen, niin kuin näkyy nyt sitten tuolla USA:ssakin, että Ruotsi lähettää sitten pääministerin, mutta siinä on tietty vinha ero. Ja kuninkaallisten kohdalla niin nämä, en sano lapsparat, mutta sanon, että nämä lapset kasvatetaan pienestä asti siihen, että niiden pitää edustaa sitä yhtenäisyyttä. Ja jotkut onnistuvat oikein mielettömän kauan, niin kuin kuningatar Elisabeth. Mutta se ei itse asiassa ole maailmalla kovin yleinen malli, tämä perinnöllisyys. Vaan se nyt sattuu olemaan tässä vähän niin kuin pohjoiskoilliskulmassa Eurooppa. Olet viitannut pari kertaa jo tähän naapuriimme ja myös tähän kevääseen. Mä olen tänä keväänä joutunut siis arvioimaan uudelleen suhdetta puheeseen ja puhumiseen, koska mulla on tämmöinen, miten voisi sanoa, niin kuin voimakas sananvapauden ideaali siis siinä, että ruma puhe tai tämmöinen niin kuin paha puhe ei ole toivottavaa, mutta toisaalta
pitäisi niin kuin kahlita sitä puhetta mahdollisimman vähän. Mutta nyt sitten niin kuin hyökkäyssodan retoriikassa jotenkin sen toisen ihmisen tai kansakunnan tämmöinen ihmisyyden kieltämisen tehokkuus on jotenkin hämmästyttänyt, kauhistuttanut ja saanut miettimään uudelleen puheen valtaa ja vastuuta. Sinä olet yksi harvoista presidentti Putinin usein tavanneista suomalaisista, niin tämä ei ole nyt keskustelun aihe, mutta yhden kysymyksen mä kysyn tästä, ja se on, että millä mielellä olet tätä, niin kuin nyt seurannut tätä kevättä? Hämmentyneenä ja kauhistuen, mutta molemmat, koska mä kyllä jaan sen monen Länsi-Euroopan politiikon silloisen johtajan niin kuin kannan, että ei kukaan uskonut, että tämmöistä tulee. Aina tietysti on semmoisia, jotka on koko ajan sitä mieltä, että venäläiset ei, ja Putin ei tee muuta kuin miettii pahoja. Sitten jos se tekee sen, niin sitten sanoo, että no olipas ne aikaisin oikeassa. Mutta tosiasiassa niin ne on myöskin kieltäneet sellaisen yhteistyön kauden, jolloin on tehty valtavan paljon niin kuin semmoista, joka on niin kuin minun mielestä yhteisen Euroopan puolesta ollut tavattoman hyvä asia. Ei sitä tiedä, mitä ihmisen päässä liikkuu ja mitä se muuttuu. Mutta kyllä se voi olla sitten, mä luisin, että aika paljon vaikeampi tulee olla rakentaa jonkinnäköinen luottamus tänne uudelleen. Siis semmoinen luottamus, että yleensä voisi niin kuin Euroopassa rakentaa tällaista yhteistä avoimuuteen ja luottamukseen perustuvaa maailmaa. Ja venäläisiin sitten erityisesti. Ja jos se olisikin vain tämä presidentti Putin, mutta kun sitten me tiedämme, että hänen sanomansa on myöskin heidän ortodoksinen kirkkonsa hyväksynyt johtajansa niin kuin siunauksella ja kaikkea muuta tällaista. Kyllä siinä on paljon asioita vielä. Ja tässä mielessä esimerkiksi sen Suomen sotilaallisen liittoutumattomuuden muuttuminen sitten nyt tähän NATO-jäsenyyden hakemiseen, joka mun mielestä kaikkinensa, kun se on nopeasti pitänyt tehdä, niin on menty niin, kuin niin hyvin, sanoisiko, lain henkeä, sanaa ja henkeä noudattaen kuin mahdollista. Että mä olen ainakin sitä mieltä, että se on hyvin tehty. Ja todennäköisesti me jossain aikavälissä nyt sitten siirrymme sotilasliitto Naton jäseniksi. Se on itse asiassa meille ollut niin kuin psykologisesti kuitenkin helpompi kuin ruotsalaisille, koska me ollaan oltu silloin, kun noin 700 vuotta osa Ruotsia, niin me oltiin se taistelutanner. Me on totuttu siihen, että sota on ollut meidän niin kuin alueella. Sitten me sen itsenäisyytemme ajan, itse asiassa ruhtinaskunnan aikahan oli hyvin rauhallista, mutta sitten sen itsenäisyyden ajan niin meillä on ollut yksi sisällissota ja joko kaksi tai kolme sotaa, miten lasketaan. Meille niin kuin, tämä on niin kuin tutumpi tilanne. Et me ollaan oltu oman päätöksemme mukaisesti sotilaallisesti liittoutumattomia rakentaessamme omaa kansakuntaa ja tätä kansainvälistä yhteistyötä. Et meillä se ei ole sellainen pakko niin kuin Itävallassa. Kun aikaisemmin viittasit siihen, että joskus Suomessa puhutaan, että mitä kukakin on ajatellut 70- tai 80-luvulla ja toisin sitten 90-luvulla tai näin, niin ehkä tässä voi yleisellä tasolla kysyä, että miltä tämä kevät on tuntunut niin kuin siinä mielessä, että on ollut myös semmoisia aika ikäviä puheita, joilla on jotenkin yritetty kyseenalaistaa tämmöistä ulkopoliittista elämäntyötäsi. Joo, sehän on ollut, niin kuin Jussi on ollut osan puhujista niin kuin päätavoite. Että, joka on aika kohtuutonta, no, mutta miten se on? Se on ollut tarkoituskin olla kohtuuton, niin sinne nyt sen kummempaa, mutta että ikävältähän se on tuntunut. Mutta paljon vielä ikävämmältä tuntuu se, että kun itse näkee, että me ollaan niin kuin Suomessa rakennettu, mä oon ollut politiikassa 60-luvun lopusta opiskelijaliikkeeseen ja sitten niin tullut valituksi eduskuntaan 79 äitiyslomaltani, niin mä nyt olen kuitenkin ollut melko sen ajan mukana. Ja nyt sitten siitä, kun mä olen jäänyt pois virallisesti politiikasta, niin on jo yli 10 vuotta.
Ja siitä huolimatta muuta jatkuvasti kysytään, että mitä te silloin 74, mitä te silloin 96, mitä te silloin 2000 jotakin. Ja sitten mä oon joskus aina sanonutkin, että en tiedä, mutta on kiva kysyä teitäkin sitten, jos olisi elämässä, että mitä 25 tai 30 vuoden päästä, mitä te silloin ajattelitte. Kun maailma ei muutu pelkästään sillä agendalla, mikä meillä on, vaan se muuttuu sillä kaikella muulla, mitä maailmassa tapahtuu. Ja toivottavasti käy hyvin. Että tässä mä lainasin toisen kerran Koivistoa, joka sanoi, että jos ei tiedä, miten käy, niin lähdetään siitä, että käy hyvin. Se on viisaasti sanottu. Nyt unohdetaan Putin ja Venäjä paitsi. Kuitenkin yksi kysymys kysytään, ja se liittyy meidän yhteiseen historiaamme. Aleppo. No juuri näin. Nyt mä en ehtinyt edes kysyä. Tiedättekö te mikään Aleppo? Muistatteko te? Te muistatte. Joo, silloin kun oli Aleppon kaupunkia pommitettiin, niin sitten nämä sai tuolla seurakunnan puolella semmoisen idean, että alettiin soittaa kuolinkelloja. Se oli joka päivä kello 17. Kyllä. Joo. Ja sitten mä olin, tämä on toinen kerta niistä kerroista, jolloin mä olen ollut Venäjällä presidenttikauden jälkeen. Presidentti Putinilla on sellainen maratonimittainen kansainvälinen lehdistötilaisuus, johon hän oli sillä kertaa kutsunut Itävallan entisen presidentin Hans Fischerin, hyvän ystäväni, ja minut. Ja sitten meidän kuului sitten osallistua siihen kanssa, ja hän niin kuin puhuu paikallisesta sodasta, kun olisi Syyriasta kyse. Ja mä sanoin, että ei semmoista ole olemassa. Että kaikki sodat on nykyään kansainvälisiä. Että tietoisuus niistä sodista on kansainvälistä. Ja olin kovin kriittinen sitten tiukka sen suhteen, mitä he olivat tehneet Syyriassa. Sitten hän kysyi, sitten mä kerroin tämän Aleppon muistokset meidän kirkkoon kellojen soittamiseen, niin sitten se, mitä hän silloin vastasi mulle, niin hän sanoi, että minkä takia vaan tämä Aleppo, miksi ette kaikki ne muut, mitä muut pommittivat? Joo, mä jäin sitten miettimään, että kai se oli sen takia, että se Aleppo tuli meille niin paljon tunnetuksi median kautta. Että totta kai siellä olisi ollut muitakin paikkoja, joita olisi voinut muistaa. Hyvin kellot kuuluivat, mutta se on kauhean vaikeaa eri maiden johtajien muistaa, että ei ole olemassa sellaista niin kuin minun sotani, jonka minä hoidan jossakin, vaan että kaikki on kansainvälistä ja kaikilla on seurauksensa. Ja esimerkiksi en tiedä, kuka on neuvonut venäläisiä Putinia tässä Ukrainan sodassa, mutta kauhean väärin ovat neuvoneet. En mä usko, että ne kuitenkaan kuvittelivat, paitsi että semmoinen vastarinta tulee, että semmoinen yhtenäisyys tulee, mutta myöskin sit sen, että siitä tulee näin suuri kansainvälinen aihe, ja siitä tuli kova hinta. No, hypätään vähän yleisemmällä tasolle puhumisen suhteen. Siis vapaan demokratian presidentti tulee sietää erityisiä mielipiteitä, siis niin kuin tiedämme, myös niitä mielipiteitä, joita ei itse arvosta. Ja sitten samanaikaisesti, niin kuin tuossa puhuttiin, niin on ihmisiä ja ryhmittymiä, joiden pyrkimyksenä on jotenkin käyttää sitä tilannetta hyväksi ja nimenomaisesti yksinomaisesti hajottaa, aiheuttaa epäjärjestystä. Niin nyt olisi taas tälle pienelle luotettavalle porukalle mahdollisuus sanoa, että kenen tai millaisten ryhmien olisit toivonut presidenttiaikanasi olevan ihan vähän hiljempaa? Voi ihan luetella aakkosjärjestyksessä, niin meillä on hyviä aikaa. Taisi jäädä lista tekemättä, mutta sanotaan niin päin, että monen sellaisen kohdalla olisi toivonut, että olisi pitäneet ääntä itsestään, jotka sitten sanoivat jälkeenpäin, että kyllä minäkin monta kertaa meillä sanoin keittiössä ukolle, että ei toi nyt oikein hyvin mene. Silloin olisi voinut joku niin sanotusti kilauttaa eteenpäinkin siitä ja puhua. Suomalaisethan osaa vaieta kahdella kielellä hyvin, mutta kyllä ne nykyään osaa puhuakin. Ja minä vielä tuosta suoraan puhumisesta sanoisin sen, että suoraan puhuminen tai värikkäästi puhuminenkin, niin se on niin kuin, se on yksi puoli asiasta, ja toinen puoli on sitten se, että osaa myöskin sit siistiä sitä omaa kieltään, että siitä ei tule semmoista, mä joskus sanon tästä somen maailmasta, että se on vähän sellainen nykyaikainen vessanseinä, että
kyllähän niin kuin kaikki tietää, kun käytti yleistä WC:tä, niin se oli aika kaikennäköistä juttu ja harvoin niissä nimi alla oli. Et siinä mielessä sama ilmiö. Mutta se on sääli. Kyllä se some kannattaa säilyttää kuitenkin tämmöisenä nopeana tiedotuspaikkana. Ja kyllä sitä käyttää myöskin ammattipolitiikot, koska siinä sä et tarvitse mitään lehdistötoimistoa, vaan sä suoraan voit sanoa sen. Ja sitten tietysti myöskin katua jälkeenpäin, jos on aihetta. Mutta että me aikoinaan toimittiin lähiradiossa ja paikallistelevisiossa, että niistä tulisi tämmöisiä keskustelufoorumeita, mutta ei niistä oikein tullut. Niistä samoja sarjafilmejä siellä esitellään kuin muuallakin. Mutta ehkä tässä taas koitetaan jonkun ajan päästä uudelleen, mutta kyllä tämä sosiaalinen media, siinä on hyvät ja pahat niin kuin useimmissa asioissa. Tulkitsenko oikein, että suurempi ongelma on tavallaan tiettyjen ihmisten hiljaisuus, kun jos sitä kun ei osata niin kuunnella tai tulkita. Joo. Joo, kyllä, jos haluaa niin kuin tavallaan sitä, mitä ajoit tässä aikaisemmin, sitä ykseyttä, niin ajoit takaa. Että harvoin nyt ihan sillä tavalla tekee, kun silloin kun meillä alkoi tämä NATO-jäsenyyshomma, niin mä itse laitoin Twitteriin, niin että sen sieltä tulee tarkistaa, että mä sanoin niin, että mä tunnen suurta solidaarisuutta ja sympatiaa maan valtiojohtoa kohtaan, eli siis presidentti, hallitus ja eduskunta, ja tuen heitä vilpittömästi. Ja mä halusin niin kuin sillä kertoa sen, että minä en aio olla niin kuin selkään puukottaja, että he tekevät sen, mihin kansa on heidät valinnut. Ja nyt sitten, kun tämä prosessi on ohi nyt sitten tässä mennä viikolla, niin päättynyt, niin sitten kerrottiin, että minun mielestäni se on mennyt hyvin. Ei ne nyt mun arvosteluani ole varmaan kaivannut, mutta ajattelin, että mä kerron sen, että miksi mä en halua olla se edellinen, joka niin kuin arvioi. Näitä on eri maissa ihan riittävästi esimerkkejä näistä tyyppistä. No, se oli viisaasti ja hienosti sanottu. Nyt on someenkin jo viitattu sosiaaliseen mediaan useampi kerta, niin ehkä siihen liittyen voisi... Oletko sä mitään Twitterissä tässä? No selvästi niin vähän, että se vaikutus ei näy, niin nimenomaan. Joo, sun pitää tulla mukaan. Kyllä mä yritän, mutta selvästi ääni on liian piipittävä. Mä en tiedä, pitäisikö mun ruveta puhumaan jotenkin ehkä sitten kärjekkäämmin. Ei, mutta koeta, kyllä sä voisit alkaa julistaudu feministiksi. No niin. Kiitos. Mä otan tämän konsultoinnin mahdollisuutena, kiitos. Mutta kysyn someen liittyen tämmöistä periaatteellista kysymystä, kun yleensähän sanotaan, että saa niinku lyödä ylöspäin, että saa tavallaan kritisoida siis valtaa pitäviä ja sitten taas vastaavasti pitäisi varoa tiettyjä niinku hauraampia ihmisiä tai ryhmiä. Se on aika hieno periaate. Ja sitten samanaikaisesti tuntuu siltä, että joskus nimenomaisesti sosiaalisessa mediassa niin tämä joukkovoima voikin ikään kuin kääntää nämä niin kuin valta-asetelmat tietyssä mielessä toisinpäin. Ja yhtäkkiä saattaakin olla niin, että yksittäistä poliitikkoa, jolla noin niin kuin lähtökohtaisesti on niin kuin paljon sanottavaa tai paljon kaikua puheissa, niin hän jääkin ikään kuin sen niin kuin joukkovoiman alle. Niin kysymys kuuluu, että kuinka paljon ja millaista niin kuin kritiikkiä, siis tällaista kritiikkiä johtajan, presidentin tai poliitikon tai piispan tai kenen tahansa johtavassa asemassa olevan pitää sietää? Kun ei sitä kukaan kysy. Sä vaan siedät. Joko kestät tai et kestä. Ei kukaan sitä kysy, että pitääkö sietää. Jos me pidetään kiinni siitä, että se on vapaa sana, niin se on sitten vapaa. Ja sitten kysymys on siitä, että minkälaisen tuen tai niinku vastauksen muut antaa. Ja kyllä niitä aina on sellaisia ihmisiä, jotka uskaltaa olla eri mieltä jonkun tämmöisen aika äänekkäänkin porukan niinku mielipiteestä eroten. Mutta kyllä niinku nykyään ehdotetaan semmoista somepaastoa hyvin monelle, että vaikka vain viikko juuri sen vuoksi, että et eihän se maailma siihen niin kuin sosiaaliseen mediaan kutistu. Jonkun nuoren kohdalla esimerkiksi niin se voi olla tosi, tosi kamala tilanne, että kun ne kaikki kaveritkin on siellä, niin sun on pakko olla siellä. Jos sut siellä mollataan tai sut vaietaan kuolijaksi, niin se on tosi iso juttu. Et meillä aikuisilla
on kuitenkin niin kuin enemmän kokemusta ja meillä on niin kuin enemmän sitä mahdollisuuksia. Me osaamme, niin kuin, ehkä jos johtuen siitä, että meidän ikätoverit on muuallakin kuin somessa, mutta et kyllä tämä sellainen tavallaan koulutus- ja oppimiskysymys on, että kun ei ole olemassa tämmöistä diginatiivia, joka olisi jo syntynyt siihen. Kyllä niillä vauvasta asteista on sun iPad kädessä, että isä tai äiti pääsee suihkuun, mutta ei ne kuitenkaan, ne joutuu oppimaan sen. Ne joutuu oppimaan sen ja siihen ihan varhaisvaiheen ohjaukseen pitäisi juuri liittyä se, että voi puhua suoraan ja voi tehdä kaiken näköistä. Mutta että se on yhtä todellinen maailma kuin tämä muukin, että sinne mielessä. Mutta sen melkein mä siitä vielä haluan sanoa, että sä muistat hiukan musta väärin ton sun lausahduksen, tai siis sillä tavalla muistat tai oot havainnut. Mun äiti ainakin sanoi aina niin, että vahvempiaan ei pidä pelätä ja heikompiaan ei saa lyödä. Eli ei mun äitini aina koskaan sano sitä, että niitä niinku vahvempia pitäisi niinku varsinaisesti lyödä. Tämä ei ollut siteeraus, niin. Tämä oli tämmöinen... Ei tämä olekaan, mutta mä mennään, miten sä oot sen miettinyt. Niin. Et siinä kannattaa miettiä se, että ei niitä vahvempiakaan kannata aina ärsyttää. Niin. Mutta et niinku niin päin, että pitää uskaltaa kuitenkin. Niin. Niitä ei saa pelätä. Mutta se ei tarkoita sitä, että miten se sitten tekee. Niin, mutta aika lohduton oli kyllä vastaus, kun mä kysyin, että kuinka paljon pitää sietää sitä niin kun kritiikkiä johtajana. Ymmärsikö mä oikein, että vastasit, että sitä pitää sietää? No mä sanoisin, että joko siedät tai sitten et kestä. Mutta ei sitä kukaan kysy, paljonko sä siedät. Näin se varmaan on, mutta kyllä se aika lohduttomalta kuulostaa. Joo, kyllä se on. Ja sen takia tietysti se ei ole ilman seuraamuksia. On tutkijoita, jotka pelkää tällä hetkellä sellaisia tutkimusaiheita, jotka voisivat aiheuttaa tällaisen kuohunnan, vaikka ne pitäisi niitä tärkeänä. On toimittajia, jotka eivät suostu enää kirjoittamaan tietyistä aiheista, ja on poliitikkoja, jotka on vaiennettu. Ja se on juuri se ongelma, että niin ei pitäisi olla. Ja sen takia mä aina sanon, kun tiedätte jonkun aina läheltä, niin tukekaa niitä ihmisiä. Ei sen aina tarvitse näyheen kummallista olla. Kyllä se taputus olkapäälle tai joku tämmöinen. Jos sit uskallette, niin laittakaa sitten jollain, jos ei mulla niin nimimerkille, että sulla on vanha juttu, älä enää hauku sitä. Niin se, on niin kun, se voi olla niin kun ihan yllättävää, mistä se tuki joskus tulee sitten. Että en mä nyt tee itsestäni kauheita uhria sillä tavalla, että tämä kevät on tämmöinen ja sitten se on muuta. Ja eikä, niin kuin mä tässä sanoin, että aikuisille ihmisille esimerkiksi minulla itselläni on niin kuin isot mahdollisuudet toimia kansainvälisellä puolella, vaikka kuinka. Mä olen kestävän kehityksen aktivisti ja nyt mä tuin viikko sitten Afrikasta. Mä olin kahden viikon matkalla. Toinen viikko oli EU:n pyynnöstä ja Club de Madrid ja toinen YK:n puolesta, missä mä olen hyvän tahdon lähettiläinen. Ei se niin kuin sillä tavalla rajoita. Tietysti se on kauhean ikävää, jos sattuu vilkaisemaan niitä aina silloin tällöin. Ja kyllä mäkin niitä luen, en mä niin kuin sillä tavalla ole katsonut. Mutta se on hyvä keino. Iltauutisten jälkeen ette lue mitään someviestiä. Niin. Sitten koneet kiinni, mutta nyt kun on kerran kehuttu, niin kehutaan vielä toisen kerran. Kyllä mä tämän sanon vielä, koska tämä tulee sydämestä, enkä mene yksityiskohtiin, mutta kyllä sulla on ollut henkilökohtaisesti myös kyky tukea. Että mä sanoisin näin, että vastaavalla tavalla kun olet tarjonnut diakoniajunan kokemuksen joillekin, niin kyllä sulla on niin monia ihmisiä on joo, niin joo, myös ja, kyky mut, tukea. Mutta se on kyllä ihan kiva, ja kyllä mulla on myöskin läheisiä ihmisiä, jotka tukee. Että niin. Toki niitä on, ja joskus joku tuntematonkin. Onhan se kelle tahansa, jos te joudutte niin omissa piirissä, niin onhan se, mä sanoisin niin päin, että ihminen voi yllättyä ihan todella myönteisesti, kun joku tulee ja sanoo, että älä välitä, tai että toi oli kohtuutonta tai muuta. Ja te olette kuitenkin ihmisiä, jotka on aktiivisia, joilla on varmaan tämmöisiä, ei niiden tarvitse olla piispoja ja pressoja, mutta joku muu, joka on siinä lähiympäristössä, opettajilla on näitä, ja kaikkia seurakuntatyöntekijöille, niin että semmoinen niin kuin oikeasti kuuleminen, pysähtyminen, niin kyllä se auttaa kenelle vaan. Mutta nyt hyvät kuulijat ja annetaan tähän väliin aplodit.
Tämä ei vielä lopu. Mä olin sanomassa, että hyvät kuulijat ja arvoisa rouva presidentti, siirrymme nimittäin nyt tämän keskustelun feministiseen osioon. Ja mulla on täällä siihen liittyvä kysymys, koska sillähän on niinku selvästi merkitystä, että kuka puhuu. Siis ei pelkästään, että mitä puhuu ja miten puhuu, vaan että kuka puhuu. Ja toisaalta siinä on hieno voima, että persona on ikään kuin niinku siinä puheiden tulkkina. Vähän tähän olet viitannutkin joissain kirjoituksissasi, mutta kysyn sen tässä, että miltä se niinku tuntui, kun oikein fiksusti puhuit presidenttinä ihmisoikeuksista ja sitten luit lehdistä, kun siellä arvioitiin sinun käsilaukkua. Siinä meillä on jatko-osa tähän analyysiin. Mä joskus aina naurettiin sitä, että kun mä menin mieheni kanssa ensimmäiselle valtiovierailulle Tukholmaan ja me sitten seistiin sinne kuninkaanlinnan edessä, niin kai me oltiin vähän hämmentyneen näköisiä, kun ei se ole ihan joka päivästä, niin sitten ruotsalaiset koittivat kauhean kohtelia. Siinä ne oli niin kuin muumi mamma ja pappa. Ja suomalaiset, miten suomalainen ottaa tämän kiitoksen vastaan yhtä vaikeasti niin kuin mäkin tässä, niin suomalaiset, mistäkään se johtuu? Sillä oli varmaan liian iso käsilaukku. Ja, nyt mä olin tyytyväinen, kun Niinistöstä sanottiin, että se on niin kuin muumipappa, niin kukaan ei puhunut, että onko siellä silinterihattu ollut väärässä paikassa. Me on kauhean vaikea sanoa kohteliaisuuksia ja ottaa niitä vastaan. Ja tässäkin tapauksessa niin ei ruotsalaisilla mitään pahaa ollut mun mielestäni mielessä. Mutta kyllähän tietysti missä tahansa maassa, missä on ensimmäinen naispresidentti lähti 100 vuoteen, niin onhan se vähän hankala asia. Ei se politiikan suhteen ole. Siis minäkin olin ollut 5 vuotta ulkoministeri ja parhaiten varmaan siihen tilanteeseen koulutettu henkilö. Ainakin oli mahdollisuus siihen. Mutta olisi se kuitenkin kuin nainen, ylipäällikkö ja epäiltävästi vähän pasifisti. Sen takia meillä on erikseen komentaja, joka on ammattisotilas, ja sitten on ylipäällikkö, joka on siviili. Että se niin kuin selvensi sitä ja tulee olemaan jatkossakin. Mutta kyllä näitä roolileimoja tietysti lyödään sillä tavalla. Siitä on joskus hyötyä, joskus haittaa. Se ei taida olla pelkästään suomalaiset, koska jos muistan oikein, niin silloin kun kuuluisa kissa lahjoitettiin, niin venäläinen uutissivusto, ei puhuta sitä kissasta nyt muuta, mutta venäläinen uutissivusto sanoi, että naiselle täytyy lahjoittaa valkoinen ja pörröinen kissa. Niin Joo, no ihan söpö. Mekin ei ole enää valkoinen. Se on hyvin emäntämäisesti käyttäytyvä, senen tabi, ruskea nevakissa, siis semmoinen jo siniset silmät. Mutta kun katsot nyt niin kuin vuosikymmenten pituista julkista uraa, niin missä kohdissa sanoisit, nyt siis puhutaan siitä 60-luvulta alkaneesta poliittisesta julkisesta urasta, niin missä kohdassa tämmöiset niin kuin suurimmat harppaukset on otettu, ehkäpä juuri siis johtavassa asemassa olevan naisen ja miehen puheiden vastaanoton tasa-arvo? No, sitä en osaa sanoa, mutta suuret muutokset tapahtuu. Jokainen meistä nuoruutensa muistaa. 60-luvun loppu, 70-luku, valtavat muutokset. Sitten se jatkuu koko 80-90-luvun. Esimerkiksi seksuaaliset vähemmistöt, joka on ollut vähän vaikea juttu täällä järjestävän seuran puolella. Siinä on minusta sellainen niin kuin kuvaava tilanne, että me tehtiin hartiavoimin töitä, että me saatiin aikoinaan tietyt rikoslain pykälät pois. Ja sitten esimerkiksi homoseksuaalisuus tuli, niin luokiteltiin sairaudeksi ja sitten siitä se siirryttiin pois. Ja sitten oli niin kuin ok. Mutta sitten oli tämä parisuhteen rekisteröinti. Ja mikään puolue ei uskaltanut ottaa sitten ohjelmaansa sen sanomista, että tueksi siitä avioliitto. Sitten se menee kansanliikkeen pohjalta. Ei kukaan ihminen olisi ottanut sitä ohjelmaksi. Ja sitä koettiin kumotakin kansanliikkeellä, mutta siellä se nyt on ja pysyy. Ja en usko, että suomalainen moraali sitä on niin kuin kauheasti heilahdellut mihinkään suuntaan. Mutta se on niin kuin
Mä otan semmoisen esimerkin, jota sä et voi tietää. Mä olin tässä just täällä Afrika-reissulla, niin siellä oli se ensimmäinen maa oli Capo Verde, joka on sen Portugalin entinen siirtomaa, aivan viehättävä paikka. Ja ne oli tehneet 10 vuotta työtä gender-based violence, eli niin kuin sukupuoleen perustuvan vihan kitkemiseksi. Ja tehneet tavattoman hyvää työtä EU:n kanssa ja Kraften Madridin kanssa, ja nyt niillä oli sinne loppuraportointi, mitä ne halusivat vielä korjata. Se ajatteleminen, että me ollaan yksistään sitä tehty, niin ei se pidä paikkaansa. Siis semmoinen pieni saarivaltio, afrikkalainen saarivaltio, niin ne on tehneet ihan samanlaista työtä kuin mekin. Ehkä siinä sellainen iso muutos oli tämä Hillary Clintonin aikoinaan Pekingin kokouksessa 1995, niin se, että hän sanoi niin, että women's rights are human rights, että naisten oikeudet on ihmisoikeuksia. Pitäisikö minun tehdä sama testi täällä? Ketkä teistä on vuonna 1995, joko te ette ollut välttämättä siellä kokouksessa, muistatte tämän kokouksen? Täällä on enemmän kuin oli siellä tilaisuudessa, missä mä olin. Siellä meitä oli 2 ihmistä, jotka oli sen ikäisiä. Mä olen ollut Pekingin kokouksessa aikoinaan, mutta silloin ihan tuoreena ulkoministerinä. Mutta mä yhtäkkiä huomasin, että hyvä luoja, että jos mä niin kuin vielä elän jonkin aikaa, niin mä alan olla isossakin salissa ainoa, joka on ollut silloin hengissä. Siitä lähtien hengissä. Niin silloin tapahtui sinne iso mullistus, ja sitten mä ajattelin sitä YK:ssa tätä nimenomaan, että women's rights are human rights. Ja nyt sitten niin ei pelkästään tämä nykyinen YK:n pääsihteeri Guterres, vanha Portugalin pääministeri, vaan hänen edeltäjänsä Etelä-Korean Ban Ki-moon sanoi, että jos te haluatte oikeasti tehdä kestävää kehitystä ja hyväksyttää tämän Agenda 2030, johon kuuluu se ilmastosopimus ja kaikki muut, niin jos te ette saavuta tätä tavoitetta 5, joka on tämä sukupuolten välinen tasa-arvo, niin voitte unohtaa koko homman. Me ei voida onnistua tässä, jos puolet maailman väestöstä jää sen päätöksenteon ulkopuolelle. Ja tässä mielessä niin tämä on se iso juttu, hei. Tämä on se todella iso juttu. Ja siinä on sitten vaan tapahtunut semmoista niin kuin puolalaisessa poloneesitanssissa 2 eteen 1 taakse. Mutta joka kerta, kun se tapahtuu näin, niin se rintamahan levenee. Sen takia se ei ole mitenkään ihan pessimistinen kuva. Niin meillä on välillä ollut presidenttejä eri maissa, jotka ovat sanoneet, että eihän tämä naisjuttu, niin se on ihan höpö-höpöä. Mutta kyllä se tulee takaisin aina uudelleen. Ja meillä on sen uuden ajan mies, jonkalaiseksi sä voit sitten niin kuin juistautua ja alkaa, niin on sellainen, joka niin kuin lähtee siitä, että se on ihan luonnollista. Mutta silloin myöskin miehen roolin pitää jossain määrin muuttaa, jotta ne sopisi yhteen. Muutenhan se on jatkuva kahnaus. Eikä ne miehet tule todennäköisesti, te ette tule saamaan ihan vapaaehtoisesti kaikkia näitä oikeuksia. Et kyllä ne niin kuin usein perheessä asia on päätetty ennen kuin se on teille kerrottu. Siinä mielessä niin sen niin kuin lapsen kasvatuksessa ja kaikessa muussa tämmöisessä niin kuin lähidemokratiassa niin voi hyvinkin olla, että myöskin naiset joutuu miettimään asioita uudelleen. Meillä on 3 minuuttia aikaa ja 2 kysymystä. Mulla kans, joo. No. Onko? Mä haluaisin nimittäin vielä kysyä. Tuossa äsken vähän kurmootit tätä järjestävää seuraa. Varmaan perustellustikin osittain, mutta samanaikaisesti niin täytyy sanoa, että olet aivan upealla ihanalla tavalla monissa asioissa ollut seurakuntaa tukemassa, siis paikallisesti ollut käynyt erilaisissa tilaisuuksissa, niin kysymys vaan, että mitä haluaisit niin kuin kirkosta sanoa? Miltä se näyttää? Mä voisin sanoa semmoisen asian, mikä meillä tuli tuon porukan kanssa mieleen, niin se oli se, että kun me aina kerrotaan kaikista, että kuinka vaikeaa ja mitä se on ja muuta, niin älkää nyt pimittäkö sitä, että teillä on ihan kivaa. Eli ilosanoma pitäisi olla niin kuin esillä. Se on se vanha hieno sanonta ilosanomasta. Mutta et siitä, että ihmisten kohtaaminen ja kaikki nämä ongelmat, niin se on loppujen lopuksi sitä elämää. Et siinä mielessä
mä sanoisin niin päin, että älkää pimittäkö. Joo. Älkää niin kuin pistäkö piilossa sitä, että se on iloa. Ja sen takia esimerkiksi se, että sä olet, onko se sitten, mä oon ehkä just tämmöinen vähän vuorisaarnan kristitty, että musta pitää tehdä oikein, pääsee taivaaseen tai ei, mutta tuota... Älä. Ei, se kyllä. Aina pitää tehdä oikein. Pitää, mutta sitten tuota, niin ei kytketä sitä taivaaseen. No ei, mutta sehän on armosta. No niin, sieltä se tuli. Kohta me päästään teologiaan. Nyt tämä tuota, menee nyt presidentti Halosen kanssa niin hurskaaksi, että nyt tuota, kysytään viimeinen kysymys. Me aloitettiin ja viitattiin omaan isoäitiisi. Ja nyt olet isoäiti. Ja oikeastaan kysyisin niin päin, että kun katselet näitä tuota, lapsen lapsiesi, ikäisiä lapsia tai nuoria, niin mikä on se, minkälaisessa maailmassa haluaisit heidän viettävän elinpäiviä tai eläkepäiviä? Mitä haluaisit heille ehkä niin kuin rohkaisuksi sanoa? No, mä olen huomannut, että se, että vanhat suomalaisetkin kristilliset sanonnat, niin ne on tärkeitä, kuten Jumalan rauha. Se ei olekaan niin itsestäänselvä, tai rauha kanssanne. Se on niin kuin yksi, joka nyt on tullut tietysti viime aikoina kauhean paljon selvemmäksi. Siitä huolimatta, että ystäväni Euroopan ulkopuolelta sanoo kummallisen tutun äänellä, josta on omatkin kommentin joskus peräisin. Niin, mä oon kuullut, että teillä on siellä Euroopassa nyt sota. Ja niin mekin on sanottu. Lähi-idässä, Afrikassa, Aasiassa. Että me niin kuin tajuttaa se, että rauha on yksi iso asia. Sitä mä toivon. Koska kaikki muu on vähän niin kuin sitten sen varjossa, että jos ei ole rauhaa, niin on kauhean paljon vaikeampi tehdä asioita. Mä toivon, että ne on semmoisessa maailmassa myöskin, jossa tämä pahin niin kuin kestävän kehityksen ahdistus on siirtynyt toiminnaksi, ja jossa sitten ehkä omien lastenlapseni niin kuin lastenlapset kysyvät, että miksi se nyt oli niin vaikeaa? Toivoa ja rauhaa. Niin. Okei. Okay. Hyvät ystävät, presidentti Tarja Halonen. No nyt se sekin apuun.